Hyvää vuorokauden aikaasi. Se on Janne Von tässä, terve. Vuoden 2020 lopussa hittipelinä oli Tony Hawk's Pro Skater 1+2 Remake. Eli tuo Neverasoftin 90-luvun lopun, 2000-luvun alun pelisarjan uusinta versio. No, tuo remake oli Vicarious Visionsin tekemä. Mutta tämähän ei itse asiassa ollut ensimmäinen kerta, kun ne oli Tony Hawk Pro Skater 2 parissa. Nimittäin Vicarious Visions teki myös tämän Tony Hawk Pro Skater 2 GPA-version. Lähdetään katsomaan, että minkälainen peli on kyseessä. Nohan heti alkuun sanottava, että on tää graafiselta ilmeltä GPA-peliksi varsin upean näköinen. Tätä kärsii pelata jopa GameCuben Game Boy Playerin kautta isoltakin ruuvulta, mutta onhan tässä joutunut tekemään kompromissejakin. Varsinainen peli on siis kuvattu isometrisestä kuvakulmasta, joka vaikeuttaa vähän syvyyden hahmotusta. Alkupalikot on samanlaiset kuin alkuperäisessä. Pelissä on myös samat skeittaajat, mutta vaan etäisesti ihmisen näköisinä. Onneksi kuitenkin pikkukuvat hahmojen naamoista on säilytetty, niin tunnistaa hahmot. Omaa custom-hahmon tekoa ei tässä pelissä ole, mutta veikkaisin, että hahmoeditori olisi jäänytkin vähän liian pelkistetyksi, niin ehkä jopa hyväkin juttu. Ei sitä paljon iloa olisi ollutkaan. Kenttiä pelissä on 6. Vanhoista tutuista, esimerkiksi hangaari, on lähes kuin oikeassa konsoliversiossa. Tuulitunneli on vaan eri päässä kenttää ja ulos ei pääse. Skate-kirjaimet ja setelit on just siellä, missä niiden muisti oleva kotikonsoliversiossakin. Koulu on myös tunnistettavissa, mutta melko paljon yksinkertaistettuna. Erityisesti korkeuseroja on tasoitettu ja korkeita seiniä ja käytäviä poistettu. Marcellen kilpailu taitaa olla lähes suora kopio kotikonsolelta. New Yorkista puuttuu junalaituri, mutta muuten samaa kuin kotikonsoleillakin. Warehouse on otettu ykkösosasta, enkä tunne sitä kovin hyvin, mutta tuntuu pelikuvan perusteella oleva melko tarkka jäljennys. Peli loppuu kilpailuun Plywood Paradisein suorassa kopiossa, joka on nimetty vain Streetscape Venturaksi. Musiikki olette varmaan huomanneet, että puuttuu jotain aikakausiuskollista instrumentaalirockia tässä on taustalla, jota en uskaltanut copyrightien takia jättää taustalle. En ole siis varma, onko tuo uniikki musiikki vai digitoitu ns. Oikeata musiikkia. Peli etenee kuten alkuperään, eli 2 minuuttia kerralla aikaa tehdä niin monta tehtävää kuin ehtii. Tehtäviä on kentissä hieman vähemmän kuin alkuperäisessä, mutta tutut X määrä pisteitä ja kerran skate-kirjaimet on mukana. Tehtävistä saa rahaa, jolla saa kehitettyä hahmoa. Kisossa on 3 minuutin hiittiä, joista 2 parasta otetaan vertailuun. Tavoite päästä mitaleille. Ja noissa kisoissakin on sitten yksittäisiä seteleitä löydettäväksi. No, kuten alussa sanoin, pelattavuutta haittaa pieni syvyyden hahmotusongelma. Ja lisäksi D-padin ohjaus on vähän epätarkka. Nämä kuitenkin hauttaa vaan ihan muutamaa tehtävää, kuten koulun kellojen wallrideaamista, vaikka tämä ei välttämättä välitykään pelikuvan perusteella. Taitaa olla aika huonon näköistä peliä muutenkin. Iso ongelma kontrollissa on melkein olkanäppäinten käyttö grapeissa ja flipeissä, mutta tämä on kiinni sitten paljon konsolin kätteen sopimisesta. Esimerkiksi GameCuben Game Boy Playerillä ja siis Cuben ohjaimella pelattuna, niin tätä ongelmaa ei ole verrattuna GPA SP:hen huonossa asennossa. Karsitusta sisällöstä huolimatta Tony Hawk's Pro Skater 2 GPA-versiossa on ihan hyvin pelattavaa. Parhaiten tämä toimii pikkusen kerrallaan pelattuna ja tätähän tukee myös tuo peli alkuperäinen idea 2 minuutin kertastinteestä. Itelle Tony Hawk's Pro Skater toimii parhaiten, kun pelaan yhdellä hahmolla aina uran läpi, siirryn muihin pelleihin ja pallaan sitten pelaamaan seuraavalla hahmolla tauon jälkeen. Tuollaisella rytmityksellä tässä on pelattava varsin hyväksi aikaa konsolipeliksi, joka ei ole roolipeli. Että semmonen peli. Musaat, kontrollit,
Pelityyli, grafiikat, kaikki toimii. Tosi hyvä paketti. Eikä ole hinnalla pilattu. Tää loosena on ihan ykköseurolla saatavana tämä peli edelleen. Sillä että sen verran on erilainen tuo tekninen toteutus tässä pelissä, että melkein suosittelen jopa kokeilemaan, jos on pelannut ihan sama oikeastaan millä alustalla ton alkuperäisen Tony Hawk Pro Skater 2 puhki asti läpi, niin vielä pystyy tästä saamaan illoa. No, sen vielä tietysti voin sanoa, että ne 2000 vuoden versiot, niin pleikkarilla tai Windowsilla, N64, niin ne saattaa jopa jäädä vähän rumemman näköiseksi kuin tämä. Tämä on ehkä pikkusen paremmin kestänyt aikaa, tämmönen pikkusen kuitenkin sprite-tyyppinen grafiikka, niin voi olla, että tämä on jopa pikkusen paremmin kestänyt tosissaan aikaa. Ei ole niin kulahtaneen näköinen. Suosittelen siis oikeastaan kaikki noihin Game Boy-kokoelmiin tätä peliä. Aika semmonen tuleva klassikko tämäkin varmasti kyseessä, kuten on alkuperäisversiokin. Joo, kiitti, että katsoit tämän video ja tykkäile ihmeessä videosta, jos tykkäsit, laita kanavaa tilaukseen. Nyt näitä videoita pitäisi ruveta tulemaan vähän paremmalla aikataululla. Eipähän siinä, katsotaan seuraavassa jaksossa, minkälaista videosta on sitten tulossa. Moro!